No niin, päästiin käymään näin maaliskuun alun kunniaksi sitten Aventuran luona ja hienostihan se on tässä talvehtinut. Lumetkin on tippunut hienosti tuolta päältä eikä ole mitään ihmeellisyyksiä. Käydään vähän istumassa kaukalossa kattelemassa, että mitä sieltä löytyy. Tarkoitus tälle reissulle oli se, että käydään vähän mittailemassa noita Aventuran sisätiloja, laatikoita ja suunnittelemassa sitä akun paikkaa, että mihinkä se laitetaan. Ajatus siitä päässä, mutta toteutus on vielä vähän sumea. Mutta ehkä se tästä selviää. Ja samalla mitataan vähän, että saataisiko Aventuraan ihan sellainen vetolaatikollinen jääkaappi tuohon sisätiloihin tai joku muu ratkaisu kuin se meidän kylmäboksi. Mutta nähtäväksi jää, että mitkä ne sisätilat on. Kohta se selviää. Ja samalla sitten tietysti selviää lataussäätimen paikka ja maasähkövirtaboksin paikka ja niin edespäin. Katsotaan kohta sisällä miltä näyttää. Täällä oltaisiin istumakaukalossa. Enää jää kysymysmerkiksi, että olihan meillä avain mukana. Löytyy. Hienosti ketterästi päästiin sisälle. Tosi ketterästi. Pokkauksen takana on ollut aiemmin akku. Ja nyt se oli tarkoitus siirtää tähän pokkauksen tälle puolelle. Ja osittainen syy siihen on se, että toi lattia joustaa jonkun verran tuosta pokkauksen eestä, eli samalla saadaan korjattua sitä. Ja siihen sellainen askelma. Ja me saadaan toteutettua varmaan silleen, että saadaan tehtyä se askelma tolle samalle korkeudelle kuin toi pistopunkkion korkeus. Ja sitten sen oikeastaan se saa aika hyvin tuen jopa sieltä sivutuen sieltä pistopunkkien lattiasta. Ja ehkä sille ei edes tarvitse tehdä välttämättä takaseinää, eli riittää niin, että siinä on vaan niinku kulma, eli porras. Ja ajattelin, että olisin saranoinut sen tähän lattiaan, jolloin se sitten kääntyisi tänne eteen, veneen eteenpäin, ja sitä myöten sitten pääsisi akkuun aika hyvin käsiksi, ja taas sitten tuolta toi tilakin saataisiin hyvin käyttöön sitten. Elikkä askelman leveyshän pitäisi olla 60 sentin luokkaa, plus sitten ne ylittävät palat tänne. Ja se, että se olisi toimiva se askel, niin sehän pitäisi tulla tietysti tuolta heti. Eikä haittaisi tietysti, vaikka olisi vähän pitemmän, mutta se taas katkaisee sitten kyllä sen mahdollisuuden, että sitä ei voi saranoida. Eli jos siihen tekisi takaseinän ja se tapaisi tuohon pokkaukseen, niin se voisi olla se askelma 20 senttiä. 20 senttiä pitkä. Joo. Silloin se olisi noille kohdille. Onko se tässä edelleen 60 senttiä? Joo, suurin piirtein. Mutta nythän se akun mitta tietysti kertoo sen, että sen akun pitää mahtua sinne. Nythän en tietenkään muista niitä akun mittoja. Aikaisemminhan meillä on ollut tällainen
tee se itse malli. Malli tässä näin. Joo, en muistanutkaan, että tuolla istumakaukalon alla on noinkin hyvin tilaa. Ja se jäänee hautumaan. Ja tässähän on meidän Bright Starin, Bright Solarin niin aikaisempi lataussäädin. Ja sehän irtoo tosta kohta myyntiin, jos jotain kiinnostaa. Eli 20 ampeerin MPPT säädin. Ja 2 kesää ollut käytössä, eli ei nyt kummosia ole varmasti kärsinyt. Seuraava mitattava asia oli meidän Tyrpuurin kaapisto, että mitähän sinne mahtuisi mahdollisesti. Tää siellä on ollut köysivarastoa ja se on toiminut tollasena. Niin, se on siis toiminut roskakaappina. Tämähän on kumminkin kohtalaisen leveä ja syvä ja korkeakin, niin siinäkin olisi mahdollinen paikka sellaiselle jääkaapille. Ja silti sinne mahtuisi vielä jotain muutakin. Niin kuin näkyy, niin siellä menee tai lämmittimen eristetty putki myös tuolla. Mutta äkkiseltään niin 47 senttiä ja 35 senttiä korkea ja suoraa vaakasyvyyttähän tulee sellainen 50 senttiäkin kohtalaisen helposti. Sehän kuulostaa ihan positiiviselta, että siihen voisi mahdollisesti jonkun jääkaapin saadakin. Pitääpä laittaa näitä mittoja vähän johonkin ylös. Tai no, toki saanhan minä ne tosta videolta sitten. Tätähän on tosiaan mahdollisuus laskeakin vielä vaikka se 10 senttiä alemmas, mutta toki vaakasyvyys sitten kärsii siinä. Ja tässähän meidän tää niin sanottu keulahytti. Ja paapuurin puoleinen laatikko mitataan kanssa. Eli siihenhän alustavasti mietittiin vähän sitä vessan paikkaa. Eli täällä Rokissahan ei tosiaan sellaista varsinaista vessan paikkaa ole, niin sehän se tietysti on osittain koettu ongelmaksi. Eikä minkäänlaista yksityisyyttähän ei ole tässä veneessä. Mutta ei anneta sen häiritä tässä vaiheessa talvea. Katsotaan noita mittoja tuosta nyt sitten. Ei ollut nyt sen laatikko ei ollut läheskään sen kokoinen taas kuin muistin, mutta havaitsin täällä tällaisen pienen ongelman, niin korjataanpa tämä nyt tästä kun ollaan täällä. Eli meillä on tosiaan jäähytysnesteessä toi meidän kaikuanturin tai anturi, niin se on näköjään nyt sitten vuotanut jäähytysnestettä tänne näin, niin otetaan se pois. Jäähytysneste. Niin se voi olla nyt yksi mahdollinen syy siihen, että se meidän maston tukipylvään alla olevassa kohteessa on vähän sellaista kestokosteutta. Se voi olla hyvinkin tätä jäähytysnestettä, mikä on täältä valunut tonne rakenteisiin. Viime kesänä se ei
vuotanut kertaakaan, tai en ainakaan silmin havainnut siellä vuotoa, mutta näköjään talvikuukaudet on tehnyt tehtävänsä ja se on nyt sitten tänne vuotanut. Mutta minähän kyllä sivelin tämän pohjan täältä epoksilla, eli voisi äkkiseltään ajatella, että nyt se ei ole ainakaan päässyt imeytymään tonne kuituun. Eli se on vaan lilluu täällä, mikä ei sinänsä haittaa, senhän saa putsattua pois. Vähän toki näin talviolosuhteissa haastavaa, mutta ei miltä se häiritä. Sinne pitänee sitten taas keksiä vähän tilkettää, jos siellä yhtään jäähdytysnestettä anturin kupeessa. Eihän tästä nyt tietenkään näe sitä äkkiseltään. Ihan näin kun siellä olisi kumminkin jäähdytysnestettä edelleen. Joo, ei ole kokonaan tyhjentynyt. Ehkä se kevääseen mennessä siis tyhjenee. Mutta joo. Se ongelma selvitetty. Ja myös saatiin mitattua pari laatikkoa ja mahdollinen akkukotelo ja askelman tekeminen tuohon kulkuväylälle. Ja tuo istumakaukalon alainen boksikin jäänyt hautumaan, että miten sen saisi hyödynnettyä. Jos ei sitä akkua sinne laittaisi, niin siihen nyt mahtuisi hyvinkin sellainen jääkaappi sinne istumakaukalon alle. Siinä on sen verran hyvin sitä tilaa, että ainakin sellainen laatikkomalli, eli sellainen ulosvedettävä laatikkomalli mahtuisi hienosti sinne, mutta mihinkäs hemskattiin mä sitten sen akun laitan. Mielellään haluaisin sen mahdollisimman alas ja mahdollisimman lähelle köliä, niin silloin siitä olisi ehkä jotain hyötyä sitten purjehduksessakin. Eikä ei se nyt sinänsä huonolla paikalla ole tuossakaan, mutta ei sitä nyt ainakaan taaksemas enää viittis viedä. Mutta mietitään, mitä tapahtuu. Mutta eiköhän siinä ollut tämänpäiväinen epistoli tällä kertaa. Eli taas paljon höpinää, mutta toivottavasti siinä oli ehkä jossain määrin jotain järkeäkin. Katsotaan, kun pääsen katsomaan nuo pätkät. Mutta kiitos, jos oot jaksanut katsella ja odotellaan taas kevättä, mitä tuleman pitää. Se on moro. Tähän loppuunhan nyt vielä iski ajatus niin kuin salamakirkkaalta taivaalta. Eli tuossahan on toi kansi tuonne kelluntasäiliöön niin sanotusti. Tuo pyöreä kansi tuossa, niin miksei siihen voisi tehdä sellaisen loven tai hyllyn tai muun vastaavan, että se jääkaappi jäisi siihen. Ei paha, ei paha.